Nimeni on Liz Häski ja minä esittelen teille tämän Lion Portalin. Olen johtaja täällä Lion Portal-osastolla ja käydään läpi näitä tärkeitä kohtia, mitä siellä portaalissa on. Eli kun olette tulevia piirikuvernöörejä, niin mitä tarvitsette sitten siellä portaalissa. Eli tämä webinaari nauhoitetaan. Ja tämä tosiaan tapahtuu nyt tämä testaus niin tällaisessa testiympäristössä. Eli se on nämä tiedot, mitkä näette ruudulla, ovat tällaisia esimerkkejä vain. Eli tosiaan olemme tässä testiympäristössä. Eli sitten kun katsotte sitä omaa ruutua, niin se voi olla vähän erilainen kuin mitä näette täällä tänään. Ja sieltä voi tosiaan sitten valita tämän haluamanne kielen, millä haluatte kuunnella. Ja jos teillä on kysyttävää, niin niihin vastataan sitten tässä lopussa. Ja ne kysymykset voi esittää sen chatin kautta, eli sinne kirjoittaa ne kysymykset. Tai sitten pyytää puheenvuoroa ja annamme teidän sitten esittää kysymyksen siinä lopussa. Eli katsotaan nyt ensin tällaista korkeamman tason yleiskuvaa Lion Portalista ja sitten katsomme tätä piirin sivua. Eli miten esimerkiksi ilmoitetaan piirin vuosikokouksen tiedot, miten sinne merkitään uudet virkailijat ja miten luodaan nämä lohko- ja aluerakenteet. Ja sitten viimeisenä on se kaikkein tärkein, eli näytämme, miten käytetään tätä uutta korvaushakemusta, mikä on siellä Lion Portaalissa. Ja tämä on tosiaan täysin uusi nyt tänä vuonna. Ja sitä kautta sitten lähetetään tänä vuonna nämä kaikki korvaushakemukset. Eli aloitetaan täältä kotisivulta, kun olette kirjautuneet sisään. Eli tämä on varmaan jo tuttu sivu. Täällä oikealla ylhäällä on tietysti tämä hakulaatikko, tai sitten voi siirtyä suoraan omaan profiiliin. Ja nämä tärkeimmät navigointiin liittyvät ominaisuudet löytyvät sieltä ylhäältä, eli siellä on tämä jäsenyyskohta, josta näkyy tietysti omat jäsenyyteen liittyvät tiedot, omat virkailijatiedot. Ja jos sitten kun olette piirikuvernöitä, niin täällä näkyy sitten myös se kulut ja kulukorvauskohta myös piirikuvernööreille. Ja tietysti seuraavissa on sitten nämä, mitä tunnettekin jo, palvelu ja Learn, missä on sitten nämä koulutukseen liittyvät tiedot ja mahdollisuudet suorittaa kursseja. Ja raportit kohdasta löytyy kaikki nämä mahdolliset raportit. Puhumme niistä vielä myöhemmin tänään. Ja sitten tämä kohta, missä lukee enemmän. Niin siellä on sitten tällaisia mahdollisuuksia esimerkiksi päästä verkkokauppaan. Ja nämä tässä ruudun keskellä olevat vaihtoehdot, minun jäsenyyteni, minun klubiini ja sitten oma piiri ja moninkertaispiiri ja vaalipiiri, mutta
Tämä tulee sitten riippumaan tietysti, mitä näette siellä, niin siitä, mikä virka teillä on. Ja sivun alaosassa on tietoa näistä eri resursseista, mitä on tarjolla. Eli miten nyt sitten siirrymme piirin sivulle, ja missä teillä tulee olemaan sitten tärkeä rooli tänä vuonna tai ensi vuonna. Eli nyt kun sinne hakulaatikkoon kirjoitetaan se piirin numero, niin sieltä sitten löytyy se. Tämä on yksi tapa päästä sinne. Eli jos nyt valitaan esimerkiksi jäsenyyskohta ja sitä kautta etsitään ne virkailijanimikkeet, niin näin kaikki ne virat, mitä minulla on tällä hetkellä. Ja kun sitten klikkaan sitä vastaavaa kohtaa, niin sitten pääsen omalle sivulleni sieltä. Ja tässä on esimerkiksi nyt näkyy tämä Elekti esimerkkinä. Ja kun olette valinneet oman piirinne, niin sitten tosiaan näkyy nämä piirin tiedot. Käyn nopeasti läpi tämän piirin sivun. Ja näytän pari toimintoa, mitä täällä voi suorittaa. Eli täällä voidaan esimerkiksi keskittyä vuosikokoukseen, merkitä virkailijat, hallituksen jäsenet ja lohkot ja alueet. Eli ensimmäinen vaihtoehto täällä on, näkyvät nyt moni. Eli tässä nyt on, jos on tällaisella sinisellä merkityt kohdat, niin niitä klikkaamalla pääsee sitten eteenpäin. Siinä on ne yksityiskohdat, siellä on virkailijat. Tässä nyt näkyy nämä perustiedot, mitä sillä sivulla on. Ja mitä täällä voi tehdä on, eli voidaan nyt katsoa eri tietoja ja raportteja. Ja kun klikkaan tätä raportit kohtaa, niin täältä näkyy sitten erilaisia raportteja, joista voin valita tämän pudotusvalikon kautta. Ja nämä ovat tosiaan virkailijatasolla sitten riippuen siitä, mitä on, niin näkyy. Ja ne voi sitten tallentaa myös koneelle, jos haluaa. Ja tässä näkyy vuosikokouksen tietojen ilmoittaminen. Ja täältä avautuu sitten erillinen ikkuna. Ja sieltä näkyy tämän vuosikokouksen tiedot. Ja tänne voi lisätä ne tai muokata niitä tietoja tai peruuttaa, jos on tarpeen. Etkä jos nyt klikkaan esimerkiksi tätä luo vuosikokous, niin voin kirjoittaa tänne tälle nimen nyt sitten tälle vuosikokoukselle tai otsikon ja aloituspäivän ja päättymispäivän paikka, missä se järjestetään ja sitten siirrytään klikkaamalla seuraava. Ja sitten tässä mainitaan sitten, että täällä näkyvät sitten tosiaan ne vuosikokoukset, jotka on jo ilmoitettu. Ja täällä näkyy tosiaan nämä edustajat, jotka ovat oikeutettuja äänestämään. Ja sitten täällä on tämä virkailijat kohta. Ja täällä näkyy sitten piirivirkailijat, jotka on jo merkitty. Ja täällä on tämä hallinnon virkailijoita tässä oikealla puolella. Ja kaikki mitä tällä sivulla näkyy, niin sen voi ladata sitten ja tallentaa. Ja täältä voi sitten valita eri vaihtoehtoja, mitä näkyy tällä ruudulla. Näiden hakuehtojen perusteella esimerkiksi nykyiset virkailijat tai tulevat virkailijat. Ja täällä voi sitten valita eri vaihtoehtoja. Ja sitten tämä hallinnoi virkailijoita taas, niin siellä voida
lisätä uusia virkailijoita. Tämä järjestelmä tietää jo nyt, että olette tulevia piirikuvernöörejä. Eli ne, jotka merkitsette nyt tänne virkailijoiksi, niin merkitään automaattisesti seuraavalle toimivuodelle. Ja jos kirjoitan nyt tänne esimerkiksi jäsennumeron tai nimen, ja sitten kun klikataan, niin sitten klikkaa tätä etsien, niin sitä kautta löydetään se henkilö ja sitten voidaan merkitä hänelle se virka, mikä on tarkoitus merkitä hänelle. Ja kun tämä on nyt tehty, niin kysytään, että halutaanko lisätä osoite. Ja tämä tarvitsee vain tehdä sitten, jos pitää lisätä ylimääräinen osoite sen kotiosoitteen lisäksi. Ja jos pitää jatkaa vielä muiden nimittämistä täällä, niin sitten jatketaan tuosta eteenpäin, vaan muussa tapauksessa voidaan vain tallentaa. Ja jos nyt esimerkiksi näytän, että rahastonhoitaja pitää lisätä tänne, niin kirjoitan tähän tämän jäsennumeron. Ja tämä on helpoin tapa tämän jäsennumeron kautta löytää se oikea henkilö. Ja sitten tästä taas eteenpäin klikkaamalla seuraava painiketta. Ja tässä näkyy nyt vihreällä tämä viesti, että nämä tiedot on päivitetty ja kaikki on onnistunut. Mutta muistakaa, että eli nyt tulee sitten tälle tulevalle toimivuodelle nämä henkilöt. Eli heillä ei siis ole vielä tiettyjä käyttöoikeuksia ennen kuin tosiaan 1.7. kun uusi toimivuosi alkaa. Ja valitaan täältä nyt nämä tulevat virkailijat, niin nyt siellä näkyy sitten kaikki nämä, jotka on lisätty. Ne tulee automaattisesti tulevalle toimivuodelle. Ja näin siis tosiaan lisätään nämä virkailijat tänne. Ja tässä klubikohdassa näkyy vain kaikki piirin klubit. Ja täällä on myös näitä hakuehtoja, joita voi sitten valita. Eli voi näyttää, että näiden hakuehtojen perusteella tätä listaa sitten näytetään eri tavoilla. Ja senkin voi taas ladata ja tallentaa. Ja sitten kun klikkaa näitä otsikoita, niin se sitten muuttaa taas tämän näkymän, että millä tavalla ne on listattu. Ja sitten täällä on nämä tietojen siirto. Ja siellä on erilaisia raportteja, jotka on luotu nimenomaan teitä varten. Eli valitsette ihan minkä tahansa näistä, niin voitte taas ladata nämä raportit. Eli täältä löytyy esimerkiksi piirin kaikki jäsenet ja kaikki virkailijat klubitasolla voidaan valita täältä tai piirin tasolla ja lohko- ja aluejohtajat. Ja näitä voi tosiaan käyttää sitten tarpeen mukaan. Ja tietysti täältä löytyy myös tarkempia tietoja palveluaktiviteeteista klubi- tai piiritasolla. Ja sitten täällä on tämä palveluaktiviteetit painike ja siitä löytyy sitten piirin tiedot. Eli jos haluatte nähdä kaikki piirin Lions-klubien palveluaktiviteetit, niin sitä voi muuttaa sitä filtteriä sitten siellä sitä hakuehtoa siellä vasemmalla puolella. Niin sitten näkyvät nämä eri näkymät. Niiden kanssa kannattaa vähän kokeilla eri vaihtoehtoja. Ja täällä näkyy sitten tietysti nämä numerot ja miten piirissä on mennyt. Ja jos valitaan palveluaktiviteetit, tästä luo palveluaktiviteetin, niin sitä kautta pääset lisäämään sitten uuden palveluaktiviteetin ja luoda sellaisen. Ja sitten täällä on nämä alue- ja lohkot. Eli miten luodaan tämä lohko- ja aluerakenne.
Eli tällä ruudulla nyt näkyy muutamia sinisiä vaihtoehtoja siinä alemmalla rivillä. Eli täällä voidaan esimerkiksi luoda alueet ja lohkot, tai voidaan kopioida ne, mitkä on olemassa, ja sitten tallenna. Ja muistakaa nyt käyttää tätä tallenna, koska se ei tule jäämään sinne, jos sitä ei tallenneta erikseen siitä sinisen painikkeen kautta. Ja täällä on tämmöinen suunnittelu. Täällä ei oikeastaan ole mitään, mutta täällä näen nämä omat klubit piirissäni, mutta siellä ei vielä näy lohkoja ja alueita. Mutta jos klikkaan tätä oikeanpuolimaista, niin näen 25, 26, niin, eli se on se aktiivinen rakenne, mikä on nyt tällä hetkellä, niin siellä näen nyt, eli miten se on luotu tälle toimivuodelle. Ja jos haluan säilyttää tämän saman rakenteen, niin ainut mitä minun pitää tehdä on kopioida se. Ja kaikki siirtyy aivan samanlaisena sitten seuraavalle toimivuodelle. Ja sitä voin silti muokata sitä sen jälkeen. Eli jos menen tähän ensimmäiseen vaihtoehtoon ja sitten klikkaan siitä oikealta puolelta sitä kopioi, niin huomaat, niin kaikki nämä lohkot ja alueet nyt näkyvät samalla tavalla kuin tämän toimivuoden aikana. Ja täällä oikealla puolella voi mennä ja klikata sitä pientä nuolta siinä ja pystyn muuttamaan esimerkiksi sen alueen nimen tai ne virkailijat voin vaihtaa. Tai voi poistaa sieltä virkailijan. Ja voin poistaa koko alueen, jos tarpeen. Ja sama koskee sitten lohkoja. Eli voin muuttaa niitä lohkoja, miten haluan. Ja voin muokata näitä tehtäviä, esimerkiksi vaihtaa niitä. Ja näin siis luodaan se lohko- ja aluerakenne. Ja sitten siellä se tallennan painike on tärkeä ja sieltä tulee taas se vihreä viesti, että on menestys onnistunut. Ja seuraavasta löytyy nämä tiliotteet, mutta täältä se sitten näyttää. Täällä on maksuohje täällä oikeassa yläkulmassa. Ja täällä voi PayPalin kautta maksaa. Ja täällä näkyvät nämä eri laskut. Ja ne voi avata sitten, katsoa tarkempia tietoja. Ja täällä on myös uuden klubin hakemuskohta. Ja piirikuvernöörinä te olette tietysti kiinnostuneita kaikista näistä uusien klubien hakemuksista, mitä piirissä luodaan. Ja täällä pääsette katsomaan niiden tietoja. Eli jos on lähetetty uuden klubin hakemus ja siihen tarvitaan piirikuvernöörin hyväksyntä, niin siellä ylhäällä näkyy silloin viestit. Siellä on tuo pieni kellonkuva ja siinä on pieni punainen piste silloin. Niin se tarkoittaa, että siellä on joku tehtävä ja siellä on hakemus, joka pitää käydä hyväksymässä. Ja aina voi mennä myös tätä kautta, että klikkaa sitä listaa uusien klubien hakemuksista. Ja sieltä sitten sitä numeroa klikkaamalla pääsee siihen itse hakemukseen. Eli siirrytään nopeasti nyt katsomaan, mitä tuolla Learn takana on. Täällä on tietysti Lionin oppimiskeskus, jossa voi suorittaa kursseja. Ja siinä alempana on, mitä koulutusmahdollisuuksia on olemassa. Siellä on myös teidän omat suoritetut koulutukset näkyy siellä. Mutta käytetään nyt vähän aikaa katsomalla näitä raportteja ja insights. Mitä kaikkia tietoja pystytte löytämään täältä. Eli valitaan tämä Insights-näkymä. Ja näin silloin nämä maailmanlaajuiset tiedot
Eli täällä on sitten tietoja omasta alueestani, eli mennään tarkemmin alaspäin tässä raporteissa. Eli kun nyt katsotaan, näin esimerkiksi klubit, Leo-klubit, Leo-jäsenet, palveluaktiviteetit ja lahjoitukset. Eli jos nyt esimerkiksi klikkaan tätä palveluaktiviteetit kohtaa, eli Service Activities siellä, ne täällä vasemmalla on nyt näitä eri hakuehtoja, joita voi vaihtaa sitten. Ja nyt sitten tämä grafiikka tietysti muuttuu sen mukaan, että mitä tässä esitellään, mitä tietoja. Eli jos valitsen nyt oman alueeni, tai sitä pieni plusmerkki näkyy siellä. Esimerkiksi jos katsoo sitä Eurooppa-kohtaa, niin sen sanan edessä on pieni plusmerkki. Sitä klikkaamalla pääsee sitten katsomaan tarkemmin ja sieltä pääsee omaan moninkertaispiiriin. Ja sieltä löytyvät sitten moninkertaispiirin alta ja tämä tosiaan pääsee sitten alaspäin tarkentamaan tätä raporttia. Toinen vaihtoehto on piirin työkalut. Ja täältä löytyy sitten oman alueen raportit ja sitä tarkentamalla pääsee sitten näkemään tarkemmat tiedot. Ja kannattaa tosiaan kokeilla näitä eri vaihtoehtoja ja nähdä mitä kaikkea täältä pystyy löytämään. Ja täällä on myös tällaisia erilaisia mittareita, mikä tarkennetaan tätä raporttia. Eli täältä esimerkiksi näkee nämä johtajat ja palveluaktiviteetit. Ja jos siirrytään sitten vielä alemmaksi, eli nyt siirrytään alemmalle tasolle. Eli täältä näkyvät esimerkiksi kumulatiivinen jäsenmäärä, yhteenvetoraportit ja CIF:lle tehdyt lahjoitukset ja palveluaktiviteetteihin liittyvät tiedot. Ja tosiaan kun minä olen tällaisessa testiympäristössä, niin tämä ei näytä ihan samalta. Mutta siirrytään nyt takaisin tähän portaaliin. Ja sitten on nämä jäsenyyteen liittyvät raportit. Eli nämä on linkkien takana sitten, että täältä voi valita minkä tahansa näistä. Täältä löytyy esimerkiksi terveysraportti. Ja kun sitä klikkaa, niin se vie sitten tänne valikkoon. Ja tässä on kaikki nämä raportit. Ja muistakaa valita sieltä se nykyinen vuosi, mitä haluatte katsoa. Ja jos nyt esimerkiksi katson klubin terveysraporttia, niin ja täältä löytyy myös piirin terveysraportti. Eli käyttäkää tosiaan näitä ja tutustukaa näihin eri raportteihin ja siirtykää alemmas ja näette mitä kaikkea siellä on. Ja täällä on sitten näitä Learn-raportteja. SHOP launches you to the SHOP. Like I said, I'm in as the district governor-elect. Eli olen edelleen sisällä piirikuvernööri-elektinä kirjautuneen. Ja sitten lisää painikkeen alta tulee näitä niin kuin lyhyitä oikopolkuja näihin aikaisemmin katsottuihin kohtiin. Eli nämä ovat niitä samoja paikkoja, jotka näkyi kuvakkeina siinä aloitussivulla. Jos menet kohtaan minun piirini, niin se on oikopolku niihin toimintoihin tai valintoihin, joita sinulle on saatavilla. Tämä on aika samalla tavalla siis tässä tämä näkymä. Sieltä tulee tittelit, alueet, lohkot, mutta tässä näkyvässä ei ole kaikki
toiminnot saatavilla. Eli paras on mennä suoraan tai sieltä varsinaisen minun piirini sivun tai välilehden kautta. Sieltä saa kaikki toiminnot näkyviin. Voin näyttää tämän eron vielä tässä. Eli minun piirini painikkeen alta. Eli täällä on näitä perustoimintoja, mutta se ei anna sitä koko valikkoa näkyviin. No sitten menen piirikuvernöörin kulukorvaushakemus näkymään. Eli olen piirikuverni elektinä edelleen, niin hetkinen kun siirryn sinne toiseen näkymään. No niin, nyt tämä taitaa näkyä. Tai ei näy. Kokeillaan uudestaan. No niin. Nyt näytän teille, miten piirikuvernöörinä, mitä voi tehdä ensi vuonna tai alkavana vuonna. Ensimmäiseksi menet kohtaan minun kulukorvaukset, eli My Expenses. Se löytyy täältä Membership, eli jäsentoimintojen alapuolelta. Valitset Expenses ja sitten sieltä näkyy minun aikaisemmat kulukorvauslaskut, jos semmoisia on. Piirikuvernöörinä voin lähettää matkakulukorvaushakemuksia sekä myös kansainvälisen matkustamisen kulukorvauslaskuja. Tässä on vähän niin kuin tehty tähän testiksi näitä menneitä laskuja. Siellä lukee kuukausi, vuosi ja onko se hyväksytty vai onko se maksettu. Mutta aloitetaan tässä nyt uusi kulukorvaushakemus, niin kuin tekisit sen ensimmäistä kertaa. Niin katsotaan, miten se laaditaan. Täällä on toimintoja, piirikuvernöörin matkakulut tai kansainvälisen vuosikokouksen matkakulut. Valitsen piirikuvernöörin matkakulut. Voin kirjoittaa tähän kuvauksen siitä. Valitsen kuukauden. Ja voin kirjoitan tähän valuuttavalinnan, että jokainen tämä valuuttavalinta, minkä valitset tähän, tarkoittaa sitä, että se kulukorvauslasku maksetaan sillä valuutalla. Mutta sitten, jos on sellaisia kulukorvauslaskuja, missä on eri noita valuuttoja, mutta yleisesti kulukorvauslaskut ovat vain yhdessä valuutassa. Ja sitten tähän laitetaan, minkä tyylisestä kulukorvaus, tässä nyt tulee vaikka miles eli kilometrikorvauksista nyt kyse tässä raportissa tai laskussa, mitä laaditaan. No nyt minulla on perustettu tänne kulukorvauslasku. Kirjaan tähän ensimmäisen vierailuni. Eli sieltä voidaan valita, olenko tehnyt klubivierailun, uuden klubin tai järjestäytymiskokouksen, piirikokouksen, monin vuosikokouksen ja sitten niitä muita valintoja. Eli siellä perusteella, minkälainen matka on kyseessä, niin valitset tämän esimerkiksi Club Visits. Ja sitten on vielä ihan syy pitää kirjata siihen ja sitten klubi, jossa vierailin.
Ja sitten siitä tilaisuudesta voi vielä kirjoittaa kuvauksen. No nyt sinulla on kaikki sieltä valittuna, painat Next eli seuraava. Ja sitten katsotaan täältä ylhäältä edelleen, siellä on se laskunumero ja kuukausi 2026 kesäkuu. Ja sitten näkyy, että mistä tilaisuudesta nyt laskutan. No sitten täältä valitaan se, että kilometrikorvaus tai kuinka monta kilometriä ja sitten seuraavaan ruutuun kirjataan kuinka monta niitä kilometrejä oli ja sitten distant time. Ja sitten päivämäärä ja sitten seuraava. Nyt minulla on täällä kulukorvauslasku. Se on kilometrikorvauksia ja siitä tulee 17,50. Se on automaattisesti laskenut sen ja olin laittanut sinne 35 kilometriä, joten tältä se näyttää niin kuin tehtynä. Mutta tämä oli vain yksi kulu, joka aiheutui tästä matkasta, joten voin lisätä toisen kulun tähän samaan tapahtumaan. Siinä tapauksessa laitan tänne, että nyt on kyse ateriakorvauksesta ja sieltä tulisi $75 maksanut ateria ja siihen myös päivämäärä ja kuvaus, jos tarvii. Ja sitten tähän kohtaan tulee ladata kuitti tai tosite. No sitten se lataa sen, valitset sen omalta koneelta tai jostain, se lataa sen ja sitten klikkaa Done. Noin, ja se näkyy siellä alareunassa. Sitten seuraava. Ja jos on useampi kuitti, niin niitä voi ladata useamman. No niin, siellä näkyy nyt sitten 2 kulua liittyen tähän yhteen matkaan. Toinen on se kilometrikorvaus ja toinen on lounas tai ateria. Ja sitten siellä näkyy, että siellä on liitteenä kuitti. Tässä kohtaa voin vielä lisätä kulun tai sitten aloitan tai haluan lisätä toisen tapahtuman, josta laskutan. Samalta kulta voi lisätä useampia tapahtumia. Eli nyt lisään piirikokouksen ja siihen kirjoitetaan kuvaus. Ja huomasit, että jos on pakollinen kenttä, niin tulee punainen teksti ilmoittamaan siitä. No sieltä nyt ensin tehdään kilometrikorvaus, hakemus sisältä 20 kilometriä tai tässä tapauksessa mailia matkustettu ja päivämäärä 5. kesäkuuta laitettiin sinne. Ja nyt on uusi kulukorvaus, joka on kilometrikorvaus ja sitten voin lisätä tähänkin toisen kulun tähän piirikokouksen kohtaan. Ja näitä ei tarvitse säästää niin kuin kuukauden loppuun, vaan voit tehdä ihan reaaliajassa vaikka heti tapahtuman jälkeen. Ja hyvä vinkki on se, että kuitista kannattaa ottaa kuva heti, kun se kuitti on saatu, niin sitten se on helppo ladata tuonne. Tässä kohtaa nyt painan lopeta, koska olen tyytyväinen tähän laskuun. Ja sitten saan vielä tämmöisen yhteenvedon tästä minun laskunäkymään. Ja tuolla näkyy ylhäällä sinisellä, että tämä on vaiheessa. Sitten kun painan, että lähetä hyväksyttäväksi, niin se menee tuohon lähetetty kohtaan. Sen jälkeen ei voi tehdä enää muutoksia siihen. Ja sitten kun päämajalla virkailija on sen hyväksynyt, niin sitten tämä sininen kohta etenee tuohon hyväksytty kohtaan. Ja sitten viimeiseksi se tulee maksettu kohtaan. Sitten täällä alapuolella näkyy, että koko se summa on tuossa vaikka 102,50, se on vaiheessa siellä in progress. Ja sitten tässä on tiedot siitä laskusta. Jos tässä kohtaa, kun sitä ei ole vielä lähetetty, on jotain editoitavaa, niin sitten tuolta Edit Expense Details voi sitä editoida. Tai voin deletoida koko laskun ja aloittaa uudestaan.
Ja sitten tässä näkyy vielä ne kaikki kulut, mitkä olen lisännyt. Siellä näkyy tilaisuuden mukaan listattuna nämä. Ja voin sitten valita sieltä vielä, että lisää kulu, jos haluan tässä kohtaa. Mutta sitten kun kaikki tiedot on laitettu, niin painan lähetä hyväksyttäväksi. Mutta nyt sitten tässä kohtaa menen minun kulut näkymään ja näen täältä, mitä on lähetetty. Eli tässä näkyy nyt se uusi, minkä juuri teimme, se uusi kululasku ensimmäisellä rivillä, ja sen status on niin kuin vaiheessa. Ja pääsen vielä katselemaan sitä, kun klikkaan tätä sinisellä olevaa kohtaa. Ja sitten haluan näyttää vielä pari juttua, mitä tulemme fiksaamaan ennen kuin tämä tulee live-tilaan ja käytettäväksi teille. Tässä testinäkymässä päivitämme nyt tämän listan, mitä katsomme tässä käyttämällä tiettyjä suodattimia tai näin. Niin sellainen siis toiminto tulee, että voit katsoa, kuinka paljon sinulla on vielä budjetissa, matkakulubudjetissa jäljellä ja kuinka paljon olet käyttänyt. Sitä ei nyt saa tähän näkyviin, koska tämä on se testiversio, mutta semmoinen tulee siihen teidän live-juttuun. No niin, sitten olisi vielä kysymyksille aikaa sieltä linjoilta. Voidaan kysyä kysymyksiä. Meillä on täällä muutakin henkilökuntaa paikalla, jos tulee kysymyksiä, joihin minä en osaa vastata. Niitä kysymyksiä voi sitten laittaa myös sinne chatti-ikkunaan kirjoittamalla, niin ne luetaan sieltä. Pari kysymystä chatista, jotka on tullut. Eli kysymys siitä, mikä tarkoittaa tämä vuosikokouksen certified list. Jos vuosikokouksessa, kun haluat perustaa vuosikokouksen piirissäsi, niin se sallii sinun tulostaa listan niistä henkilöistä, jotka voivat toimia edustajina siellä kokouksessa. Eli lista niistä virkailijoista tai läjäneistä. Voiko lohkojohtajia nimetä useamman per lohko? Vain yksi lohkojohtaja voidaan nimetä yhteen lohkoon. Ja sitten vielä. Nyt ei näkynyt siis tosiaan se kohta, missä mentiin katsomaan sitä budjettia. Nyt näet, että paljon on näkyvillä vielä. Eli tässä näkyy nyt se tuleva, mikä teille tulee olemaan saatavilla se näkymä. Tätä vielä rakennetaan, niin me voi demonstroida tätä enempää, mutta täältä se näyttää. Eli piirikuvernöörinä sinulla on tietty budjetti vuodelle näihin matkakuluihin. Ja sitten siinä samassa näkymässä, missä näkyy kaikki nämä sinun toimittamasi laskut, niin siellä yläreunassa on tämä rivi, missä näkyy, että mikä se budjetti on. Paljon on tällä hetkellä tulossa niin kuin maksettavaksi, paljon on jo tällä hetkellä laskutettu ja sitten paljonko siitä budjetista on jäljellä. Joo, eli jokainen niin kuin noita kuluja voidaan ja laskuja lisätä sinne sitä mukaan, kun niitä aiheutuu, mutta
mutta, ja nyt hän näyttää vielä jotain. Eli täällä, kun menen tähän kulukorvauslaskuun, kun vaikka kuukausi on niin kuin päättymässä, kun on kaikki laskut laitettu sinne siltä kulta, niin sitten vasta painetaan tämä lähetä hyväksyttäväksi, vaan tästä nappulaa painetaan vain kerran kuussa siellä kuun lopulla, kun kaikki kulut on listattu. Ja kysymys on, että pääseekö rahastonhoitajat tätä katsomaan näitä? Ei, ainoastaan piirikuvernööri pääsee omiin kululaskuihin. Ja entä miten teen laskun varapiirikuvernöörin kuluista? Tässä pyytäisin kollegaani vastaamaan tähän kysymykseen. Onko linjoilla joku, joka osaisi tähän vastata? No niin, Matt Wallace tuli ruutuun. Chatissa oli muutamia kysymyksiä. Ensimmäisen ja toisen varapiirikuvernöörin kulukorvauksista. Eli tässä systeemissä tulee olemaan pääsy myös ensimmäiselle ja toiselle varapiirikuvernöörille lähettää näitä laskuja, mutta ei heti 1. heinäkuuta. Eli tällä hetkellä vielä mennään niin, että piirikuvernööri hyväksyy ensimmäisen ja toisen piirikuvernöörin. Anteeksi, se tulee olemaan niin myös jatkossa ja se tulee tähän systeemiin. Eli ensimmäinen ja toinen varapiirikuvernööri laittaa tämän systeemin kautta laskun. Se on saatavilla elokuussa se toiminto. Koska siihen mennessä varmaan on niitä kululaskuja jo kasautunut, niin sekä piirikuvernöörit että ensimmäinen ja toinen varapiirikuvernööri tulevat laittamaan tämän systeemin kautta ne omat laskunsa. Se toiminto ensimmäiselle ja toiselle varalle ei vaan vielä ole saatavilla heti heinäkuun alussa. Onko muita kysymyksiä? Onko Natalie vielä linjoilla? Onko muita kysymyksiä chattiin tullut? Kysymys, ettei presidenttejä saa piirin presidenttiä ei pysty ilmoittamaan tuon systeemin läpi. Eli kyllä pitäisi pystyä nimeämään mikä tahansa niin kuin tittelinimike niihin kohtiin, missä ilmoitat niin kuin esimerkiksi piirin presidentti sen sijaan, että joku piirin muu. Kunhan ne ovat virallisia niin kuin titteleitä, niin ne pystytään laittamaan. Niin, kaikki virkailijat, jotka voidaan ilmoittaa ne tittelit, niin ne näkyy. Katsotaan uudestaan se kohta. Eli valitaan puheenjohtaja tai virkailija. Eli officer viittaa niin kuin hallituksen jäseneen ja sitten, mutta katsotaan tämä puheenjohtaja. Eiku hetkinen, nyt me ollaan manage officers, eli hallinnoi virkailijoita kohdassa. No, valitse siis puheenjohtajan ja tässä tulee sitten listaus kaikista niistä titteleistä, mitä puheenjohtaja niin kuin
puheenjohtajan alla on. Ja jos valitsen virkailija, niin sitten tulee vain nämä nimikkeet, jotka ovat hallituksen niin kuin nimikkeitä virallisia. Eli tämä on aika tämmöinen niin kuin simppeli systeemi. Eli sinun pitää tietää, oletko nimeämässä puheenjohtajaa vai virkailijaa, koska ne, mitä sieltä alta löytyy, niin on hyvin erilaisia. Pari kysymystä vielä. Ja sitten Misti tulee vastaamaan kohta kulukorvauslaskukysymyksiin, mutta kysymys on, että tuleeko tämä nauhoitus saataville tai tallenne tästä. Joo, kyllä tämä tallennetaan ja käsittääkseni tämä tallenne on saatavilla. En ole varma, lähetetäänkö se automaattisesti, mutta Lion-portalissa on YouTube-kanavalle pääsy, niin sieltä nyt se ainakin löytyy sitten. Vielä pari kysymystä. Ja vielä 2 kysymystä sitten eteenpäin. Miten varapiirikuvernöörit toimittavat ne laskunsa tässä systeemissä? Ja kysymys vielä. Katsotaan, mitä hän vastaa. Misti tulee nyt vastaamaan näihin kysymyksiin. Kaikki koski näitä samoja juttuja. Kiitos kaikille tästä, että osallistutte ja olette valmiita oppimaan tästä uudesta järjestelmästä, joka tulee siis tosiaan otetaan käyttöön 1. heinäkuuta. Ensimmäinen kysymys oli varapiirikuvernööreistä ja mitä kautta he nyt sitten lähettävät nämä korvaushakemuksensa. Eli paperiversioita ei voi lähettää, eli varapiirikuvernöörien ensimmäiset, toiset varapiirikuvernöörit, niin lähetätte ne. Eli nyt varapiirikuvernööri, tässä on nyt joku vaihe sitten, että eli varapiirikuvernöörien ei tule lähettää mitään korvaushakemuksia heinäkuussa. Teillä on elokuun loppuun asti. Jos tosiaan on heinäkuussa menoja ensimmäisellä toisella varapiirikuvernöörillä, niin säilytätte sitten ne kuitit ja menot ja muut ja sitten lähetätte sen korvaushakemuksen vasta elokuussa silloin, kun se tulee. Eli mitään paperilla ei lähetetä eikä vaan odotetaan niin kauan, että varapiirikuvernöörit pystyvät sitten siellä Lion-portaalin kautta samalla tavalla lähettämään ne kuin myös piirikuvernöörit. Eli tosiaan odottakaa. Ja toinen kysymys oli klubivierailuista. Siinä ei ole mitään maksimi- tai minimimäärää, lukumäärää, mitä on asetettu tässä hallituksen sääntökokoelmassa. Eli voitte vapaasti sitten päättää, miten monessa klubissa käytte. Ja voitte käydä niin monessa tai niin muutamassa kuin haluatte. Ja teidän oman arvostelukykynne mukaan sitten päätätte, että missä käytte. Mutta
mutta korvausta maksetaan tietysti vain sen oman budjettinen mukaisesti. Eli miettikää strategisesti, että mikä kannattaa ja missä tosiaan on hyvä vierailla ja näin, että muistatte tämän budjetin aina. Eli tällä piirillä on siis yksi budjetti ja se on piirikuvernöörille, eli siis hän hallitsee sitä ja hänen täytyy valvoa sitä ja siitä budjetista korvataan sitten piirikuvernööri ja ensimmäisen ja toisen varapiirikuvernöörin kulut. Eli ne menevät kaikki siitä samasta budjetista. Eli täytyy muistaa, että se budjetti on tosiaan per piiri. Ja kaikille 3 virkailijalle otetaan siitä budjetista sitten ne korvaukset. Eli nyt tärkein, mikä tässä olisi muistaa, että varapiirikuvernöörit eivät lähetä mitään korvaushakemusta ennen kuin ja ottakaa sitten tosiaan yhteyttä, jos teillä on kysyttävää, koska tässä on nyt tämä siirtymäkausi, niin eli monenko klubiin nyt voi tehdä vierailuja? Eli mitään rajaa ei ole annettu siinä, että miten monessa klubissa saa käydä, mutta sen täytyy tapahtua sen budjetin sisällä sitten, että ei ylitetä sitä budjettia. Eli sen budjetin perusteella sitten päätätte, että miten monessa klubissa käytte ja tietysti riippuu matkan pituudesta ja muista asioista. Eli oliko tämä nyt selvä asia? Eli päätämme nyt tämän tähän sitten ja kiitos kaikille. Ja olette varmaan oppineet tässä nyt kaikenlaista hyvää tietoa ja hyödyllistä tietoa. Toivon teille menestyksellistä vuotta. Ja tosiaan YouTube-kanavalta, sieltä Lion Portal YouTube-kanavalta, niin tämäkin esimerkiksi lisätään sinne sitten ja pääsette sieltä katsomaan näitä uudelleen. Ja siinä tulee varmaan myös tämä lista useimmin kysytyistä kysymyksistä ja muita ohjeita. Ja nyt näköjään vielä yksi henkilö haluaa esittää kysymyksen. Elikkä hän kysyi nyt näistä maailmanlaajuisesta jäsenyysaloitteesta. Ja eli tämä piirin vieras, niin sitä ei ilmeisesti pysty lisäämään sinne portaaliin.
Eli hän nyt kysyy, että miten suuri tämä piirin budjetti on. Budjetit lähetän kaikille uusille piirikuvernööreille sähköpostitse heinäkuussa. Eli silloin kerrotaan, siinäkin kirjassa tai siis viestissä kerrotaan, että mikä se budjetti on koko vuodelle. Eikä hän nyt kysy semmoista, että onko tämä nyt joku uusi asia, että varapiirikuvernööreille maksetaan myös kuluja. Mutta siis tämä ei todellakaan ole uusi asia, vaan tämä on uusi asia vain Lion-portaalissa. Eli heillä on nyt ilmeisesti siellä ollut joku systeemi, että varapiirikuvernööreille ei ole maksettu korvauksia. Tämä ei siis todellakaan ole uusi asia eikä ensimmäinen kerta, vaan hallituksen sääntökokoelmassa on aina ollut, että ensimmäiselle ja toiselle varapiirikuvernööreille maksetaan korvaus silloin, kun he käyvät esimerkiksi klubivierailulla. Ja tämä nyt se, mikä nyt on ensimmäistä kertaa tapahtuu, on, että nämä korvaushakemukset täytyy lähettää Lion-portaalin kautta. Ja klubivierailut ovat tosiaan ne, mihin varapiirikuvernöörit. Ja piirikuvernööri voi tosiaan pyytää varapiirikuvernööriä suorittamaan klubivierailuja hänen puolestaan. No Ibo ei nyt pääse läpi. Eli päätämme tosiaan tämän webinaarin ja kiitos kaikille. Ja toivon, että opitte nyt hyödyllisiä asioita. Ja kaikkea hyvää tälle seuraavalle vuodelle. Kiitos.